Tchadam! Rahapodin jakso 364. Jee! Jee! Ja aiheena tänään autoteeman mukaisesti M7. Niin, nyt kaikki peräkammarin pojat innostuivat, että onko Bemari viimeinkin lanseerannut joku uuden huippumalli ja M7, että Joo. Päästään sitä mehustelemaan tässä jaksossa. Juuri näin, mutta niin, tuotetaanko me pettymys heille? Se voi olla. Tai sitten ei. Pidetään jännitys yllä hetken aikaa. Pidetään jännitys yllä. Joo. Mutta hei, aina pitää olla joku kunnon intro, päästään hyvään moodiin. Niin mekin itse asiassa, sinä ja minä, Martin, me käytiin vuoden ensimmäisellä maakuntamatkalla. Joo. Vähän niin kuin presidentti Niinistö, istuvana presidentti, teki viimeisen maakuntamatkan, muistaakseni Saloon. Ja siellä oli kansalaiset itkenyt ja hallinnut presidenttiä. Ja presidenttikin oli itkenyt muistaakseni. Joo. Kaikki oli itkenyt. Oliko meidän maakuntamatkalla samanlaista fiilistä sille? Kyllä ne itki, mutta en mä tiedä oikein mistä syystä. Mutta idea, että tässä oli perinteiset hiihtolomat. Juu. Ja käytiin omilla tahoillamme vähän katsomassa, että mitä muualla tässä Kehä Kolmosen ulkopuolella Suomessa tapahtuu. Niin, kun sitä on aika paljon sitä Kehä Kolmosen ulkopuolella olevaa Suomea. Suomi on kuitenkin noin 1300 kilsaa korkea ja Oulu on siis keskipisteen alapuolella. Eli siitä voi vähän niin kuin harkoida sitä näitä suhdelukuja ja sitten jos lähtee esimerkiksi leville, niin sitten alkaa olla jo niin kuin 1000 kilsan päässä täältä Helsingistä. Aika lailla tarkalleen, että tällaista. Ja totta kai ilmastotietoisina emme ottaneet lentokonetta tähän matkaan. Ei tietenkään, ei. Vaan ihan kunnon bensamoottorinen auto, millä sitten suoritettiin suurin osa matkasta. Hybridi. Okei, se hybridi riitti ehkä siihen Kehä Kolmosen rajalle asti, niin. jonka jälkeen sitten tuli bensamoottori. No just näin. Mutta idea oli se, että me käytiin nyt kunnon maakuntakierroksella katsomassa, että mitä täällä Suomessa tapahtuu. Joo, ja kiitokset vaan kaikille, jotka moikkaili. Oli häkellyttävää taas kerran Bensiksen vessoissa ja Levin Rinteen tuolihississä ja pari kertaa ja mitä näitä nyt oli. Että ihan kivaa ja yhtä lailla sitten vähän häkellyttävää, kun näin pääsee käymään, mutta saa moikata. Eihän sitten kun hyvälle tuolella. Joo. Pakko sanoa, että mä en keskittynyt pelkästään tämän Suomen mulkoiluun siinä matkan varrella. Etkö? Ja menomatkalla koukkasin Haaparannan kautta. En toiminut siellä nuuskamuulina, niin kuin kaikki muut suomalaiset, jotka käy siellä, vaan lähdin siitä pahtaa sitten pohjoiseen. Mä olisin katsonut, mitä siellä Ruotsin puolella tapahtuu. Niin. Ja pakko sanoa sitten, että hemmetin autiolta se näytti. Se, mitä ehkä huomasin siinä, että kun Suomen puolella maatalot on ehkä 1-kerroksisia, Ruotsin puolella ne on 2-kerroksisia ja ihan hyvin hoidettui, niin. Mutta ei siellä ihmisiä ollut yhtään. Ja siellä ei tapahtunut mitään. Ei sen enempää. Ja suurimmassakin NS-kaupungissa tai kylässä, mikä siellä oli, niin kyllä se oli aika autiotorppa. Eli niin. Kyllä se Ruotsikin on se oma itärajansa, joka on lähimpänä Suomen länttä, niin aika pitkälti luovuttanut siinä. Paluumatkalla ajettiin sitä Tornionjokea tai mikä se nyt on, niin alas. Ja kyllä se niinku aika hauskaa, kun katsoo, että tuossa keskeltä virtaa joki ja toisella puolella on Ruotsi. Ja niin mekin sitten tehtiin, että kun tuli silta eteen, että käännettiin oikealle ja käytiin heittämään niinku paskarinkin sinne niinku Ruotsin puolelle. Siellä oli ensimmäinen talo, mikä tuli vastaan, niin siinä luki isoin kirjaimin Snooze-hörnet. Ja sieltä sitten käytiin ottaa sitä valokuvaa ja ajettiin takaisin, niin että päästiin sanoa, että käytiin Ruotsissa hiihtolomalla. Että nämähän on tällaisia tosi tärkeitä. Pitää olla aina vähän niin kuin hiivenen totuutta näissä väittämissä, niin sen takia tuollainen keikka. Joo. Ja itse asiassa samalla matkalla niin täytyy sanoa, että kävi aivan tolkuton munkki. Ihan niin kun lähtee autolla jonnekin tosi kauas, niin sehän on niin, että sun kannattaa ihan oikeasti laittaa se normaali kuski niin kuin jäähylle ja laittaa se niin kuin vakionopeuden säändi, jos sulla varsinkin jos on adaptiivinen, niin ihan siihen niin kuin nopeusrajoitusten mukaan. Koska et sä pääse yhtään sen nopeammin perille, jos sulla on 1000 kilsaa ajattavana, jos sä niinku yrität niinku ohittaa ja rimpuilla. Ja näin mullakin nyt sitten oli, kun me tultiin alas ja sitten
jäi täydellisenä, rehellisenä kerrankin mokana, niin jäi huomaamatta, että oli 60 raja vastaan. Oi. Ja siellä sitten otettiin valokuvaa ja kaikkea mahdollista ja niin, oli sellainen, miten se nyt sanoisi, 3 vuorokauden niin kuin painajainen siitä, että miten iso lasku sieltä tulee. Vaimo oli mulle jo valmiiksi vihainen, koska se tarkoittaa sitä, että kun me aina ajetaan bendelle sitten, kun jäät lähtee, niin se olisi sitten hän enkä minä ja kaiken näköistä tuli niinku, siis aikamoinen rangaistus niskaan niinku ihan kättelyssä. Mutta eilen sitten tuli lasku, niin siinä oli ilmeisesti poistetaan se 5 kilsaa nopeuksesta, kun tällainen superpeltipoliisi ottaa susta valokuvan ja mentiin niin kuin 1 kilometrin nopeuden edestä niin kuin alle sen rajan, josta se rikesakko loppuu ja niin, päiväsakot alkaa. No niin. Että näin. Okei. Pari huomiota itse, mitä huomasin tuossa matkalla, että mennen tulee Oulussa viikonloppuisin, niin Oulu oli tyhjä. Olit sä Oulussa? Oli. Joo. Mekin oltiin. Kyllä. Mutta ei se kyllä tyhjä ollut. No kyllä se mun mielestä oli aika tyhjä. Mä oon ennenkin käynyt Oulussa ja ei se nyt viikonloppuun tommonen, että silloin sinne sai niinku jonottaa paikkoihin, nyt siellä oli aika autiota. En tiedä, missä ne oululaiset oli. Olisiko se ollut se lumimyrsky? Joo. Toinen juttu oli se, että Levillä kerrankin sattui hirveä munkki. Kävit sä Levillä? Kävin Levillä, joo. Okei. No, hirveä munkki. Siellä me oltiin siis. Kyllä. Ei törmätty siellä, mutta hirveä munkki kävi säiden puolesta ja nyt olisi olettanut, että siellä olisi ollut rinteet ihan täynnä. No ne ei todellakaan ollut täynnä. En tiedä, missä sitten, onko tämä laskettelukin tullut tässä inflaation jälkeen liian kalliiksi kaikille. Että ei nämä eteläsuomalaiset selvästikään ollut sinne päätynyt. Se, mitä sieltä kyllä löytyi, siellä oli muita ulkkareita aika paljon. Siellä oli paljon hollantilaisia, brittejä, jotain kanadalaisiakin. Et periaatteessa Lapin matkailurenesanssi voi hyvinkin tulla tämmöisten länsimaisten turistien kautta. Joo, siellä on jotain tyyppejä muistaakseni Dubaista. Joo, mutta heikolta näyttää nyt taas kotimaisten, koska nyt se 8 viikko, se on ollut perinteisesti se kovin viikko. Et silloin kaikki paikat on niin kuin tupaten täynnä, jonotetaan sun muuta. Se, mikä oli ehkä hyvä huomio siitä, että tämmöiset perinteiset karmeet rinneravintolat, missä oikeasti on ylihintaista ja alilaatusta mättöä tarjolla, niin ne on niin kuin katova luonnonvara. Nyt oli monessa paikkaa silleen ihan ok tarjonta hintaansa nähdä. Okei. Et siitä mä dikkaan, että tämmöisiä pikkuhuomioita. Ja sitten vielä ehkä sähköautoilijoille, niin mä luulen, että se tämä ultimaattinen kestotesti, että Helsingistä Lappiin, niin. No problem. En nähnyt missään ihmeellisiä jonoja siinä, että olisi niin kuin sähköautollakaan pitänyt jotain niin kuin pistokepaikkaa juurikaan jonotella täällä, että eiköhän se latausverkostokin Suomessa se on nyt jo taputeltu. En mä tiedä, tarviiko tässä enää mitään lisäinvestointeja. Tämä oli se kovin testi, 8 viikon testi, että jos silloin ei tämmöisiä jonoja ole, niin milloin niitä sitten olisi tässä? No juuri näin. Joo, toki se vissiin vaatii jonkunnäköistä paneutumista siihen, että missä nämä latauspisteet on ja vähän niin kuin laskeskelee sitä, että niin kuin lämpötilojen mukaan, että missä kohtaa joutuu nyt sitten lataamaan, mutta nythän oli kohtalaisen lämmintä, niin ei ollut sillä tavalla niin paljon ressiä. Mä olin ensimmäistä kertaa Levillä hiihtolomaviikon aikana ja mulla oli vaikea ottaa niin kuin kantaa siitä, että minkälainen populaatio siellä oli, mutta Etelärinteessä, missä me nyt hengaatiin, niin enimmäkseen, niin missä oli tämä uusi 6 istuttava tuoli hissi, niin kyllä siellä oli välillä sellainen niin kuin 100 metrin jono. Mutta se veti aika hyvin kuitenkin. Että Se jono johtui siitä, että se reistaili se hissi. Eikä sitä pakata kunnolla silloin, kun se lähtee siitä. Niin, no en tiedä. Joo, mutta hei, nytten. Mitäs meillä niinku jäi sitten käteen tästä keikasta? Onko Suomessa asiat hyvin? No, mulla pisti kyllä silmään, että heti kun mennään niin kuin kasvukeskuksen niin kuin rajojen ulkopuolelle, niin kyllä se aika surulliselta näyttää. Ihan vähän niin kuin sellainen fiilis, että onko täällä ketään. Niin, laudat ikkunoissa, kämpissä ja kaikkea muuta. Että. No vähän näin, ja siis toki siihen vaikuttaa se, että kaikkea me tiedetään, että niin kuin muuttoliikenne on ollut
kasvukeskuksiin päin viimeisten 10 vuoden aikana, ja totta kai sitten niin kuin ne talot, jotka nyt silmään osuu, kun sä ajelet maantietä pitkin, niin ne on varmaan ne ensimmäiset, jotka jää tyhjiksi, mutta tällaisena, kun etelän mies lähtee autolla ajelee Lappiin, niin se vaikutelma oli tällainen, että tosiaan kasvukeskuksien ulkopuolella niin aika kuollutta. Joo, sama fiilis, että sitten jos se tie vie vaikka jonkun pienemmän tajaman läpi, niin siellä on lähikaupat pistetty säppiin ja kaikki muuta, että ne pitäisi jopa niinku purkaa pois, että se saataisiin olla tavalla, se ei näytä niin kuolevalta kuin se oikeasti on sitten. Niin, en tiedä. Ja sitten ehkä viimeinen. Tämä menee suoraan nyt tuonne Petterille. Petteri, Jyväskylästä Lahteen, se päätie, se Suomen bloodline, se elämänlanka, mitä pitkin siinä mennään, se tie meinas murenee käsiin. Se oli semmoisia koloja täynnä, että siinä oikeasti joutui puikkelehtiin kuin jossain rallissa. Siis en mä tiedä, mistä ne oli tullut, mutta siis... Se on totta. Siellä oli sellaisia niin kuin ihmisen pään kokoisia kuoppia. Ja sitten just sillä tavalla, että ne ei ollut niin kuin mitään matalia kuoppia, että siihen jos ajaa niin kuin vanteella, niin se on ihan varmasti soikea. Niin mä ymmärrän, että se on jossain sivutiellä tämmöinen vielä sallittaisi, mutta come on. Tämä on sitä tietä, missä niin kuin etelästä pohjoiseen kaikki liikkuu. Tavarat, ihmiset, autot. Suomen koko tulevaisuus menee sitä valtaväylää pitkään. Se on ihan karseessa kondiksessa. Nyt täytyy saman tien lähettää joku pelastuspartio fiksaa se tie. Joo, tai sitten säästetään ne rahat ja veivataan ehkä pari siltaa tai yhteyttä Ruotsiin tuosta Merenkurkun ja Ahvenanmaan kohdalta, niin se on niinku se ainoa excuse, että nämä niinku muut rännit on nyt vähän huonossa hapessa, mutta Hei, hyvä pointti. Pyöräytetään se tie sitä kautta ja antaa heidän hoitaa se tie. Ja niin. Täältä etelästä puikataan Ruotsiin ja sitten taas niinku sieltä pohjoisesta tullaan takaisin. Niin, tämä välimatka, niin ei tarvitse edes pitää kondiksessa näitä. Niin, ja sitten tosiaan niin tämä pitchihän nyt on NATOon päin se, että pistetään NATO maksaa nämä sillat, koska nyt kun Ruotsista vielä venataan pari hassua päivää, niin tulee NATOn jäsen, ja Suomi kun on tässä niin kuin eturintamassa tämän suurimman rettelöitsijän kanssa, ja koska Suomi on käytännössä saari tässä Euroopan skenessä, ja venäläiset ihan ensimmäiseksi, jos ne hyökkää, niin ne vetää niin kuin Suomen poikki Oulun kohdalta niin, että se maayhteys loppuu, niin kaikkien NATO-maiden pitää niin kuin kustantaa noin hemmetin sillat tuonne noin Merenkurkkuun ja sitten siltatunneli ratkaisu niin Turusta Eskilstuunaan tai minkään hittoon se niin nyt siis oli. Nämähän sotilaallisia rakenneita. Nämä on sotilaallisia. Tämä on täysin sotilaallisia. Varsinkin se Merenkurkkujuttu, niin sehän on niin kuin se lyhin matka Atlantille. Siitä kun vetää niin kuin suoraan viivaan, niin se on Norjakin vähän kapenee just siitä kohtaa, ja siellä on sellainen armoton satama, niin sitten jos tarvitsee niin kuin kaiken näköistä panssaria niin kuin alkaa työntää Jenkkilästä tänne, niin sehän olisi se niin kuin lyhyin reitti. Joo. Ja meillä nyt on yksi niin kuin selitteisesti niin kuin pisin niin kuin raja tähän rettelöitsijään kuin millään muulla maalla Natossa, niin kantsis vähän satsata. Ja jos nyt pari hassua niin kuin siltatunneliyhteyttä nyt rakentaa tuohon noin, niin se nyt ei ole niin kuin kustannus eikä mikään, kun yksi risteilyohjus maksaa, niin kuin minkä se maksaa, niin jos se nyt on yhden Juniperin tappioiden edestä se yksi yhteys tuossa noin, niin se on niin kuin jopa Suomen kaavassa niin kuin kuvassa niin aika pikkujuttu. Saatikka sitten niin kuin Naton kannalta, että jos Nato nyt oikeasti on jonkunnäköinen puolustusliitto, niin kyllähän sen täytyy laittaa infrat kuntoon. Totta kai. Eikö niin? Joo. Et kaikki te, jotka hääritte näiden projektien ympärillä, tuolla on aika niin kuin nimekäs porukka, joka muun muassa Turussa yrittää nyt ajaa tätä tällaista junayhteyttä niin kuin Ahvenanmaan kautta Ruotsiin, niin laittakaa korvan taakse, koordinoikaa vähän, selittäkää, ottakaa, itse asiassa siinä Turun projektissa taitaa olla joku puolustusvoimien entinen kenraalikin mukana, niin ei kun puhelu Stoltenbergille, jolla on viimeiset päivät menossa, että vetäkää oikein märkä ilta Turun yössä, niin saatte varmaan nimen alle, että sinne rakennetaan niin ensi viikon aikana niin
kahdet tunnelit sitten niin pitämään huolen siitä, että Naton infrastruktuuri on kunnossa. Me voidaan nimetä se Stoltenberg-tunneliksi vaikka. No, ja se, joo, jos se yhtään auttaa tätä joo, asiaa. Just näin. Että se, mikä menee tuosta Ahvenanmaan yli, niin se voisi olla Stoltenberg-tunneli, ja sitten se, joka menee Merenkurkun kohdalta, niin se voi olla Jens-tunneli. Okei, joo. Että näin. Vielä yksi nopea huomio. Pakko sanoa, että silloin kun tuolla matkustaa, niin ei pidä siitä, että siellä olisi paljon rekkoja, mutta siellä ei ollut yhtään rekkoja. Siellä ei todellakaan ollut mitään rekkoja. Ja rekka on indikaattori siitä, että mitä Suomen taloudessa tapahtuu. Jossain tuotetaan jotain, se pakataan rekkaan ja sitten se siirretään vähintään satamaan tai jopa viedään niin kuin pidemmälle vaikka niin kuin Eurooppaan. Ja nyt siellä ei oikeasti ole minkäännäköistä rekkaliikennettä. Tämä on huono indikaattori Suomelle. Ne rekat pitää saada sinne reikäiselle tielle takaisin, että tapahtui mitä tapahtui. Joo, juuri näin. Mutta hei, me luvattiin M7. Juu, eli M7 Magnificent 7, eli firmat, nämä 7, jotka edustaa melkein 40% Nasdaq 100-sesta. 7 lafkaa, 40% Nasdaq teknologiaindeksi Nasdaq 100-sesta ja 30% SP 500-sesta. Ja 7 firmaa. Siis vain 7 ja ne ei ole mitään niin kuin naapulaindeksiä, niin kuin nyt todennäköisesti moni meidän kuulijoista tietää, eli nämä on niin kuin markkinapainotteisia, eli Nasdaq 100 on käytännössä ne 100 arvokkainta jenkki-tekkifirmaa, mitä löytyy, tai tekkipainotteista firmaa, mitä jenkeistä löytyy, ja S&P 500 niin Yhdysvaltojen 500 suurinta yritystä, ja näistä 7 edustaa 30% koko S&P 500-indeksistä. Tämä on vähän niin kuin Nokia aikanaan Helsingin yleisindeksissä, kun sen paino oli, kävisköhän se siinä 67% koko niin kuin, joo, jotain semmoista. Helsingin pörssin yleisindeksistä. Että ja nyt on siellä SP 500 493 muuta firmaa, niin edustaa vain 70 pinnaa siitä. Joo. Ja sitten taas se keskittyminen vielä sen Nasdaq 100, missä on 100 firmaa, ne loput 93 firmaa siinä, niin hikisen yli puolet. Niin. Okei, eli esitelläänkö me nämä firmat nyt tässä? Moni on varmaan kuullut näistä, ei nämä ehkä tule semmoisena yllätyksenä, mutta käydään ne kuitenkin nyt läpi. Eli nämä 7 firmaa ovat siis tämän nimisiä kuin Apple, Amazon, Alphabet, Meta tai Meta, Microsoft, Nvidia ja Tesla. Okei, no kyllähän mä oon kuullut Apple, jonkunnäköinen omppuyhtiö, siis kyllä. Varmaan ympäri maailmaa pitää tämmöisiä omenafarmeja ja jotain omenamehua teettää ja omenahilloa varmaan myöskin, varmaan niin kuin siis tosi elintarvikealalla oleva tällainen niin kuin hedelmäfirma, ja se on kuumista. Joka on keskittynyt, ja se keskittyminenhän on hyvin olennaista, niin tosiaan omenoihin. Leikkinä elektroniikkayhtiö, tuotto 10 vuotta 10-kertainen. Eli sen arvo on 10-kertaistunut. Aika kova. Sitten tosiaan Amazon, joka on tietenkin viidakkoyhtiö. Niin, tai siis, että se on nimennyt jopa joen itsensä mukaan. Niinhän se onkin, joo. Niin. Ja metsätyyppinen, eikö niin? Sademetsän, joo. On se kova firma kyllä. No siis täytyyhän se olla, kun senkin tuotto on ollut, niin senkin arvo on 10-kertaistunut viimeisen 10 vuoden aikana. 10-kertaistunut? Joo, eli se ei ole, niin kuin se on vähän enemmän kuin se 7% per annum. Joo. Jolloin se tuplaantuu siinä about vähän vajaa 8 vuodessa. Niin tämä on niin kuin 10-kertaistunut siinä samassa ajassa. Okei. Eli kaikkihan me tiedetään Amazonin kauppapaikkaplatta, mutta myöskin isosti serveribisnestä, joka liittyy rankasti tekoälyyn tällä hetkellä. Eli se serveribisnes, eli kun käytiin internettiä, periaatteessa löytyy servereiltä.
Ja nyt sitten ja oikeastaan se pilviversio tästä. Että... No pilviversio, joo, nimenomaan. Ja siinä on tulossa tällainen uusi teollisuuden toimiala kuin tekoäly, kouluttaminen, opettaminen näihin serverihalleihin myös. Ja sitten tämän tekoälyn ChatGPT:n ja muiden niin kuin ylläpito näissä serverihalleissa. Ja Amazon on siis niin kuin tässäkin isosti mukana. Jahas, ja sitten Alphabetti, tämmöinen aapisyhtiö. Joo. Tämä hoitaa varmaan kaiken näköistä koulutusta sille, että julkaisee sitten aapisia ja sun muuta vai Joo. Ainakin täällä on kirjaimet hallussa. Joo, se on varmaan niin kuin Agricolasta juonnettu joku tällainen firman pahanen, joka nyt sitten niin kuin tuottaa näitä aapisia niin kuin muillakin kielellä kuin suomeksi. Ja koulutuksella on aina kysyntää, niin sen takia se rokkaa, niinkö? No ilmeisesti. Joo. No leikkinä hakukoneyhteisöstä konglomeraatiksi siellä on niin kuin Google Advertising ja Google Search ja Google Properties. Ja nämä on niin kuin nämä 3 isointa toimialaa siinä kohtaa. Niin varmaan kaikki nyt tuntee YouTubet ja sun muut sitten, että hakukoneet, joo. Ja tämä nyt on se maltillisin näistä Magnificent Sevenestä. Tämä ei ole nyt mun mielestä niin magnificent, kun se on vaan 4,5-kertaistunut sen arvo 10 vuodessa. Vaan 4,5-kertaistunut? Niin kuin, come on. Miksi ne pitää tämmöisiä luusereita tässä M7? Niin, sano se. Mm-hmm. Anyway, sitten Meta-niminen yhtiö, eli siis onkimisfirma. Okei. Okay. Ruotsiksi, niin kun sä oot ongella, niin sä meettaat. Meettaat? Joo. Mulla tulee jotenkin ihan muun näköisiä assosiaatioita tässä, mutta minkälaisia? No, jos sä vedät meettaa, onko se niinku tää menee vähän silleen vähän niinku dopingin puoleen ehkä, onko? Okei, kristallmettiä. Niin. No jotain sen tyyppistä sitten, mutta se ei vissi liity siihen. Se ei taida ihan siihen liittyä, tämä liittyy onkimiseen. Okei. Okay. Ja vääntää onkimisvapoja ja siimoja ja koukkuja ja synteettisiä kastematoja. Eli semmoisia niin downshiftaustuotteita niin sanottuja. Vähän sellaista, niin kuin, tiedätkö, tavallaan niin kuin flatlineria, niin kuin tavallaan se istut mielikuva, suomalainen kesä, suvi, tyyntä, luonto pitää meteliä, sellaista pientä rauhallista meteliä taka-alalla, se istut laitorin nokassa. Ja täällä on kysyntää nyt. Heität sinne niin ja sitten saat ehkä ahvenemme. Okei. Okay. Niin tällainen. No huhhuh. Joo. No, mutta okei, ne kellä tämä Meta ei nyt niin tuttua, niin tähän entinen Facebook. Joo. Ja Facebook plus kaikki Instat ja muut palvelut, mitä heillä on sitten. Joo. Ja Timo Harakka onnistui myymään tämän URLin, tämän suomalaisen meta.fi kotisivun nyt sitten muutamalla 100 miljoonalla, että se on hänelle niin kuin rakas yhtiö. Joo. Mutta hekin on onnistunut tässä. Joo. Vähän paremmin kuin Google, mutta ei nyt niin hyvin kuin nämä niin kuin parhaat M7-yhtiöt. Ei. Eli arvo on 6-kertaistunut viimeisen 10 vuoden aikana. Eli puhutaan koko ajan tästä 10 vuodesta. Joo, ja tässäkin varmaan se, että se ehkä nimi se juontaa siihen, että hän ainakin kovasti yritti tehdä tämmöistä meta-universumia. Että siirrytään nyt tämmöiseen oikein virtuaaliseen universumiin, missä kaikki seikkailee siellä sitten tämmöisenä omana alienina. Sitten. Microsoft. Mulla on ollut kyllä pitkäaikainen viharakkaussuhde tähän niin kuin Microsoftiin. Minkä takia? No sanotaan niin kuin, ne tuotteet nykyisin, ne on ihan ok, mutta nyt jos palataan tähän Windows 95 maailmaan, niin. Mistä tämä UMK, Suomen Euroviisu edustajakin tehnyt tämmöisen comebackin, niin siihen aikaan Microsoftin ainakin kuluttajatuotteet, ne ei ollut kovin kummosia. Ne saattoi yllättää sitten, että sait koko päivä takona jotain tärkeää siinä. Sitten tuli Blue Screen of Death, joka ja siinä vaiheessa kiitos Bill Gates, tämän Microsoftin perustaja, että tätä mä en nyt tarvinnut tähän. Niin just. Et nyt sitä Blue Screenista vissiin päästy eroon, ja näköjään jotain muutakin on keksitty. Niin. Eli tällä ei enää samalla tavalla, tästä nyt pidetään ehkä. Tai sitten ainakin on saanut kannattavuuden kondikseen. No joo, tuotto on ollut ihan hyvä, osakekurssi 11-kertaistunut viimeisen 10 vuoden kuluttua aikana, että ei huono. Jos sä 10 ostit, niin se on 110 nyt. Mun mielestä on hyvä esimerkki siitä, että Microsoft oli aikoinaan, se oli maailman
arvokkaan yhtiö jossain vaiheessa. Niin. Ja kuitenkin se oli sitä Windows 95 aikaa. Niin. Siitäkin. Mä muistan vain 95. Niin, 95, joo, just näin. Niin. Joo. Siitäkin se on pystynyt kuitenkin nyt tekemään tämmöisen niin kuin jäätävän nousun. Joo. Että se on ehkä sen takia, että se on niin kuin miettinyt sitä, että mistä se raha tulee. Että ne on ne jatkuvat tilaukset, ne on ne yritykset, että kuluttajille tehdään asiat paljon helpommiksi ja sitten rahastetaan niitä, kenellä on rahaa. Että se bisnesmalli ja sitten tämä kaikki tämä pilvipalvelut sun muut tähän päälle sitten oikein saadaan koukku, että sieltä on vaikea päästä sitten koukusta pois, niin näköjään business rokkaa. Kyllä, ja oikeastaan tässä on niin hyvänä huomioon, niin tämä pilvibisnes ja tekoälybisnes, niin tämä koskettaa aika monta näistä Magnificent Seven firmaa, eli tuolla on Amazon, sitten tämä Google tai Alphabet, Metassa se ei taida nyt olla niin kuin ytimessä, mutta Microsoftilla se on taas niin kuin ihan merkittävässä asemassa, mutta sitten tullaan tällaiseen dyslektikoiden firmaan kuin Nvidia, joka on niin kuin siis niin tämän AI-tekoäly boomin niin kuin ruumiillistuma ytimen ytimessä, että niin kuin oksat pois. Ja tästähän nyt on ollut paljon puhetta nyt varsinkin viime aikoina, kun se taas niin kuin, niillä on niin kuin kate on jotain 80%. Mietit, kun sä teet jotain, niin sä myyt sitä tuotetta sillä tavalla, että se työaika ja toimittaminen ja kaikki palkat ja kaikki verot ja kaikki mitä ikinä, niin se edustaa 20% sitä, millä sä sitä myyt. Eli siis aika hyvät katteet. Ja Nvidia on siis tällainen firma, joka tekee GPUita, eli tällaisia grafiikkakiihdyttämiä aikoinaan, että kun me oltiin nuorena poikana, pelattiin jotain Doomia. No, kyllä mä olisin nyt sanonut, että siellä olisi voinut olla jotain muitakin pelejä, mutta anyways, niin sitten tällainen grafiikka kiihdyttiin, niin tavallaan se pointti siinä on se, että siinä on monta prosessoria ja se laskee samanaikaisesti niin kuin, päällekkäisesti niin kuin asioita, kun tavallaan tällainen keskusprosessori laskee niin kuin lineaarisesti asioita, niin nämä grafiikkakiihdyttämät niin laskee niin kuin yhtäaikaisesti monella prosessorilla asioita. Joo, ja se on huomattu just tässä tekoälyn tässä kouluttamisvaiheessa niin erittäin tehokkaaksi tavaksi. Tuotteille näköjään on kysyntää. Kyllä, ja se ehkä mikä tekee tässä Nvidiasta niin kova juttu, niin on se, että sen lisäksi, että niillä on tätä prosessorikapasiteettia, joka alkoi siinä niin kuin Doomista, että niin kuin pystyy pyörittämään tällaista grafiikkapeliä niin kuin näyttävästi ja se laskee tosi nopeasti niin kuin uutta freimiä siihen, niin sitten kun se on siirtynyt siihen, että okei, ja tekoälyä pystyy kiihdyttämään sitä opettamista, kun neuroverkkoja opetetaan niin tosi tehokkaasti, niin sen lisäksi niin niillä on myöskin sitten tällaisten niin kuin, tämän networkingin niin kuin kapasiteetti on ihan hysteerinen, eli ne pystyy niin kuin sarjakytkeä tällaisia GPUita keskenään, joka sitten tuonne niin kuin tällaisen kokonaisratkaisussa nextille levelille, varsinkin kun niillä on sitten vielä tähän niin kuin hyödyntämiseen optimoitua softaa. Joten niin kuin Nvidialla on niin kuin tavallaan tällainen niin kuin, vertikaaliratkaisu olemassa tähän joka istuu kuin, niin kuin luu vitonen silmään tässä tekoälybuumissa. Joo. Kyse on nyt siitä sitten, että mitä boomille seuraavaksi käy, että kiihdyttääkö se boomi vielä vauhtia, jolloin myös Nvidia kiihdyttää vauhtia, vai onko sitten, että boomi vähän laantuu ainakin hetkeksi, ja sitten mitä muut kilpailijat tekee tässä, että nyt he on iskenyt todella semmoisen kultasuoneen, Kyllä. Mutta onko se kestävää, niin se on hyvä kysymys. Ja suurimmat asiakkaat tässä on tolkuton niin kuin asiakaskeskittymä, eli nämä niin kuin dataserverihallit, niin nämä on niin kuin näitä suurimpia ostajia. Eli tässä on niin kuin muutamalla asiakkaalla aivan jäätävä osuus niiden liikevaihdosta. Mutta tässä niin kuin tavallaan aistii myös sen, että nämä on vähän niin kuin nämä Magnificent Sevenit, niin ne on vähän niin kuin toistensa tontilla.
just Amazon, Alphabet, Microsoft ostelee Nvidian prosessorikapasiteettia omiin tarkoituksiinsa. Mutta sekin, että ne on niinku vähän niinku toisessa tontilla, mutta siltikin ne pitää sillä tavalla, että ne ei niinku lähde ihan täysin haastaa, koska ne tietää, että jos mä laitan 100 miljardia johonkin bisnekseen ja säkin laitat 100 miljardia, niin me haaskataan ehkä yhdessä se 100 miljardia siihen, että tuleeko siitä voittaja ulos, ei välttämättä tule, kun ne haluaa säilyttää ne, missä ne on tosi dominoivia ja kovat katteet niissä. Kyllä. Ja Applehän sitten lopetti myös tämän niin kuin pyrkimyksensä tuottaa joku kokonaisvaltainen toimiva ratkaisu tällaiselle autonomiselle autoilulle ja pisti sitten 2000 tyyppiä niin kuin ovesta ulos ja laittaa ne resurssit sitten tällaiseen tekoälyn kehittämiskuvioihin, että tiedä sitten, mitä ne sitten lähtee kehittämään. Mutta ehkä se vaan kuvaa sitä vaatimustasoa tuosta. Varmaan 10 vuoden ajan on puhuttu siitä, että Applehän halusi siihen bisnekseen mukaan. Eli kun on niin kuin kännykkä, se synkkaa hyvin siihen autoon, se on vähän sama kuin niinku PC. Tiedätkö, että sun koko elämänpiiri pyörii siinä Applen ekosysteemissä. Ne yritti sitä yksin, yritti sitä kumppanien kanssa sillä tavalla, että ne olisi käytännössä kaikki auton softat sun muut olisi niin kuin tullut sieltä Appleltä. Ja siitä on vähän hiiskuttu sitten, että mikä se oikeasti, että haluatko ne oikeasti tehdä itse auton vai haluaa tehdä vaan sen auton softan ja kaikki, mitä liittyy siihen. Okei, nyt se on heitetty hanskat tiskiin ja sanottu, että ei tule mitään tästä. Ne todennäköisesti ne olisi pystynyt tekemään semmoisen keskivertoratkaisun, vaikka niin kuin joku Volkkari, ihan kenen tahansa kanssa, mutta jos sä tiedät, että ne kuitenkin pyrkii sinne premium-luokkaan, sun pitää olla aina paras. Sun ei kansi tehdä mitään semmoista pikkusen huonompaa. Ei. Vaan niin kuin oikeasti, että sun pitää nähdä se polku, että me ollaan niin kuin paras, mennään sinne ja se tuo lisäarvoa tähän koko Apple-universumiin. Et nyt se ei selvästikään ollut näin, niin nyt ne päätti, että ei kokeilla nyt semmoista, että jengi reittaa sitä niin kuin 3. ja 4. veroseksi jostain 5, vaan olisi pitänyt pyrkiä sinne ihan huippuun, se ei tule onnistuu, lyödään hanskat tiskiin. Vähän niin kuin sama kuin Supercelli, sehän testaa myös pelejä. Jos ne ei saa semmoista ihan hypemäistä vastaanottoa, se skräppää ne pois. Et ei halua tehdä sellaisia keskinkertaisia, koska se vaikuttaa kaikkea sitten, että miltä ne muut pelit menestyy. Niin, ja siis tässähän on kyse siitä, että näilläkin firmoilla niin se niin kuin resurssit ovat rajattuja ja kaikkea ei voi tehdä. Ja menestyvillä firmoilla niin kuin yleensä on just se, että ne keskittyy johonkin omaan niin kuin osaamiseen ja sen niin kuin jalkauttamiseen ja hyödyntämiseen globaalisti mahdollisimman niin kuin keihäänkärkituotteiden ympärillä. Eli nyt sitten kun moni näistä Magnificent Seveneistä on näistä vanhemmista, tai siis no miten se nyt muotoilisi, mutta monesta näistä niin kuin on sitten kasvanut vähän tällaisia konglomeraatteja, että siellä tehdään vähän niin kuin ennen vanhaa, niin sulla oli joku teollisuussuku ja ne omisti niin kuin, kangasfirmat ja sahat ja automaahantuonnin ja niin kuin kaiken näköistä. Niin kuin me tiedetään, niin se ei ole niin kuin optimaalisin tapa saada näitä kaikkia bisneksiä toimimaan niin kuin niin hyvin kuin he voisivat, jos ne olisi niin kuin stand-aloneja. Eli että se pointti on se, että yrityksen ei kannata hajauttaa riskejä, koska sijoittaja pystyy hajauttaa ne riskit huomattavasti kustannustehokkaammin. Ja tästä seuraa, että niin kuin se logiikka, että älä tuhlaa resursseja, keskity siihen sun ydinosaamiseen ja hyödynnä sitä sun ydinosaamista niin kuin sinänsä kaikessa mahdollisemman kannattavassa, mitä on. Ja nyt sitten, kun Apple on tehnyt tuollaisen movin, että se on niin kuin alun perin ajatellut jotain tästä, että okei, että Apple-auto ehkä jotain tällaista itse ajava kova juttu. Sitten sä todennut, että ei hemmetti, että tämä ei ole meidän core, siis meidän corehan on ollut niin kuin tällainen niin kuin pöytätietokone, sitten tullut sitten tämä iPhone ja iPad ja AirPodit ja siis kaikennäköinen tällainen elektroniikka, mikä on niin kuin pyörii ihmisen ympärillä. Sitten se itse ajautuva auto ei nyt ole, se on niin kuin ensin mietitty, että okei, hei mennään tuohon, tämä on kova juttu, tässä on hilkkaristi potentiaalia, meillä on jotain niin kuin annettavaa tälle teollisuudelle. Sitten tajuaa, että ei, että Tesla tulee tuolta, niillä on niin kuin täysfokus, tämä on niiden heiniä, se on niiden asia hoitaa tämä juttu. Me kilpaillaan väärässä segmentissä, vedetään plugi irti ja aletaan, niin kuin palataan sinne omalle tontille. Niin voi olla, että
he alkaa tehdä vaikka Teslan kanssa enemmän yhteistyötä tämän jälkeen, tämän päätöksen jälkeen, koska he ei enää kilpaile heille. He on enemmänkin se yhteistyökumppani, että kuinka Apple-laitteet saadaan kaikkein parhaiten toimimaan yhdessä Teslan kanssa. En tiedä, mihin se menee. Ja nyt päästään sitten niin kuin aasisiltana tähän pahnanpohjimaiseen, eli Teslaan. Ja Tesla, no, sehän kuulostaa nyt jonkun kuolleen keksiä muistorahastolta, mutta on se varmaan senkin lisäksi jotain muuta. Kyllä. No kaikkea me tunnetaan Elon Muskin ja Teslan, Teslahan alun perin ei ollut kyllä Elon Muskin firma, vaan Elon Musk osti sen sähköroadsterit valmistavan Teslan jossain vaiheessa ja teki sillä sitten historiaa kyllä aivan jäätävästi, miettii sitä, että miten kova autobusiness on ollut ja miten se on niin kuin pärjännyt siinä, mutta hyvin on mennyt ja merkittävästi se kysymys kuuluu ihan perustellusti, olisiko niitä sähköautoja näin paljon kuin mitä on nyt, koska ennen Tesla oli kaiken näköisiä virityksiä niin kuin sähköautopuolella. Yaris on aina ollut olemassa, se on vissiin tullut joskus Jeesuksen aikaan, niin se sähköjaris oli jo olemassa, vai mikä sen nimi nyt oli. Vai sähköjänis? Sitten on ollut kaiken näköisiä Fisker-karmoja ja kaiken näköistä muuta tällaista sähköautoveritelmää, kunnes sitten Tesla tuli ja teki sen, niin kuin pakotti kaikki muutkin autoliikkeet, autonvalmistajat tekee sähköautoja. Mutta on se näköjään ihan tuottava bisnes, että kyllä se on niin kuin osakkeelle tullut tuottoakin tässä matkan varrella. Joo, ja 13 kertaa sitä tuottoa viimeisen 10 vuoden aikana, ja tuosta Nvidiastakin vielä pitäisi sanoa, että se kuitenkin vetää näissä tuottovertailussa niin kuin pisimmän korran, että jos Tesla kuitenkin on tuottanut 13-kertaisesti viimeisen 10 vuoden aikana, ja tokaa paikkaa piti tämä Microsoft, ja sitten jaetulla kolmannella paikalla oli Apple ja Amazon, niin Nvidia on kyllä niin kuin siis ihan omissa sfääreissä. Tuotti viimeisen 10 vuoden aikana osakekurssi 100-kertaistunut. 100-kertaistunut? Et miksi se just tänään, jälkitreidausta, harrastetaanko meillä sellaista? Totta kai. Vitsi, kun olisi laittanut sen niin kuin 100 tonnia tohon noin. Niin, vuonna 2014 laittanut 10 tonnia siihen, nyt olisi miljonääri. Niin, mieti. Silloin tavattiin täällä näin. Me perustettiin toisaalta rahapodi. Niin. Et siinä mielessä täytyyhän nyt prioriteetit olla niin kuin oikeassa asemissa, eikä välttämättä sitten ihan 100 tonttua siihen aikaan olisi löytynyt. Niin, ja sitten ensimmäisen jakson nähden meidän jakson lukumäärä on yli 100-kertaistunut. Että mekin ollaan vähän niin kuin Nvidia-maisessa tahdissa tässä. No kyllähän me ollaan. Et siinä mielessä, niin jos joku ihmetteli, että miksi me ei laitettu kaikki rahat tuohon Nvidiaan. Ja miksi jos me hakattiin nuorina poikina sitä Doomia, katsottiin sinne PC sisään, niin siellä on niin kuin Nvidia-korttia. Tämä on tulevaisuutta. Miksi me ei investoitu silloin Nvidia? Niin, saa se kuule. Ja tästä päästäänkin just siihen, että meillä oli joku jakso, josta me puhuttiin Netflixistä. Netflix oli tehnyt myöskin tällaisen niin kuin hysteerisen tuoton sen 10 vuoden aikana. Joo. Ja siinähän on kyse just siitä, että jälkikäteen niin se on ihan selkeää, että olisi pitänyt laittaa. Mutta sitten niin kuin sillä hetkellä, kun se H-hetki on, että silloin siinä ajankohtana, kun olisi pitänyt laittaa ne kaikki rahat kiinni siihen yhteen hevoseen, niin silloin niitä vaihtoehtojakin oli paljon enemmän. Ja kukaan ei tiedä etukäteen, kuka vetää pisimmän korran ja vetääkö kukaan, vai tuleeko joku niin kuin toinen teknologinen harppaus, joka sitten johtaa siihen, että tästä kuviosta ei tulekaan yhtään mitään. Siis, niin kuin, se on niin kuin aina hyvä muistaa, että se jälkitreidaaminen, siis tällainen jälkiviisastelu, niin sillä voi pyyhkiä niin kuin takapuolensa ehkä, mutta ei siitä oikein mitään muuta hyötyä ole. No se mitä voidaan jälkitreidata tässä, meidän olisi varmaan kannattanut myydä se PC, lopettaa se Doomin pelaaminen ja ekaksi hankkia se kristallipallo, vilkaista sitä, että kuka voittaa tämän kisan ja sitten siellä olisi ollut siellä näkynyt kirkkaasti Nvidia ja siinä vaiheessa sitten, että hei, jes, nyt mä teen parhaat betsit tässä, kaikki tälle yhdelle hevoselle kiinni ja that's it. Joo. Ja sillä sitten sanotaan, että aika olisi tullut pitkäksi, koska sehän tämä nousu tämän 10 vuoden aikana aika pitkälti tapahtunut tässä loppuvaiheessa. Kyllä. Niin kuin, ainakin nousu on kiihtynyt tässä, että
kyllä olisi voinut uskolla koetuksellakin siinä 10 vuoden aikana jossain vaiheessa, että tuleeko tästä yhtään mitään. Mä olisin voinut pelaa nyt 8 vuotta tätä Doomia ihan täyttä häkää sitten, mutta mä luotin kristallipalloa. Joo, ja sitten se on just näin, että sitten kun se on noussut 30%, niin sä voit olla sitä mieltä, että no nythän tästä on tullut hyvät tuotot, niin mä laitan rahat lioksia, ostan Doom 2.0 tai Modern Warfarein tai jonkun muun pelin sinne Nvidian prosessoria hyödyntämällä ja näin. Et siis tosi harva sijoittaja oikeasti ikinä istuu tällaisen kehityksen päällä niin kuin hamaan tappiin asti. Ja jos mietit nyt, että jos sä nyt olisit laittanut sen 100 tonnia siihen Nvidiaan 10 vuotta sitten, ja nyt se tuotto on niin kuin 100-kertainen, niin väität sä, että sä aiot istua seuraavat 10 vuotta sen sijoituksen päällä? Totta kai. Aivan. No joo, mutta anyways, tällainen läpikäynti näistä M7, Magnificent Seveneistä, tai tällainen kuin Deutsche Bank Analytikon koenaama määrre. Ennen sitä oli olemassa sellainen kuin FAANG-yhtiöt, eli Facebook, Apple, Alphabet ja Netflix ja Google. Onhan näitä lyhenteitä, hei, BRICS. BRICSit ja mitä ikinä. Nyt tällä viikolla puhutaan Magnificent Seveneistä. Mutta anyways, näiden 7 yhtiön yhteenlaskettu tulos, nämä tässä just mitä käytiin läpi. Eli tulostakin tulee. Niin, on suurempi kuin kaikkien muiden kuin jenkkimaiden osakemarkkinoiden yhteenlasketut tulokset. Eli niin kun otetaan jenkkipörssi pois, niin näiden 7 firman tulos on siis isompi kuin lähes kaikkien muiden osakemarkkinoiden kohtaiset yhteenlasketut tulokset. Eli suurempi kuin vaikka Saksan tai suurempi kuin Brittien tai Euroopan tai okei. Tai Japani tai Kiina tai jotain. No Kiina ja Japani on ne 2, jotka tekee enemmän tulosta, mutta Japanin osalta vaan nippanappa. Ja siis Japanissa menee jeneissä mitattuna tosi hyvin, että vain Kiina ja Japani. Tämä on vähän niin kuin valtiossa nämä firmat. Tämä on todellakin niin kuin vähän valtiossa. Joo. Ja jos näistä tehtäisiin tällainen pörssi, niin se olisi markkina-arvoltaan toiseksi suurin osakemarkkina maailmassa. Jos niin kuin tehtäisiin tällainen niin kuin Magnificent Seven Stock Exchange, niin se olisi maailman toiseksi suurin pörssi koko maailmassa. Eli heti Jenkkilän jälkeen. Juuri näin. Se olisi 4 kertaa Japanin pörssin kokoinen. Noniin. Voisikohan sanoa, että tässä on jonkunnäköinen tällainen momentum takana. Okei. Carhartt on tutkinut momentumia ja niin kuin me tiedetään, niin on muutama asia, jotka selittää osakkeiden niin sanottua ylituottoa ja momentum on yksi näistä ja nyt näiden Magnificent Seven-firmojen osalta niin tämä momentum on kyllä sellainen niin kuin naala otsassa, että niin kuin oksat pois. Joo, Helsingin pörssistä ei varmaan tässä yhteydessä kannata mainita mitä sitten, että vertailu, se on vähän niin kuin David ja Goliat ja Joo. ja se Goliatkin on aika paljon isompi. Tämä on edes hauskaa, että sinänsä Helsinkiä ei todellakaan kannata mainita missään yhteydessä tässä valitettavasti. Mutta sitten yhtä lailla, niin tässä on niin kuin myöskin huolta joidenkin mielestä ottamatta kantaa, onko tämä oikein tai väärin, mutta että joku on huomannut sellaisen asian, että osakemarkkinat ei harvoin on ollut näin keskittyneitä Jenkkilässä kuin nyt. Niin, ja vielä samalle sektorille käytetään. Ja samalle niin kuin megatrendin, niin kuin, siis siitähän tässä on kyse, että tässä on niin kuin tietynlainen tällainen digitalisoituminen ja tekoälyn ja alustatalouden niin kuin megatrendit yhdistyy näissä Magnificent Seveneissä aika isosti. Ja niillä mennään ja nämä on päässyt sellaiseen asemaan, että ne pystyy niin kuin tekemään sellaista tulosta, että ne myöskin pystyy sijoittamaan niitä rahoja tosi kannattavasti uudestaan siihen liiketoimintaan. Mutta yhtä lailla niin jenkkiosakemarkkinat ei ole ollut näin keskittyneitä niin kuin oikeastaan aikaisemmin muuta kuin vuonna 1929. 29? Tuleeko siitä jotain mieleen ja vuonna 2000? Okei, molemmista tulee jotain mieleen kyllä, eikä välttämättä hyvässä mielessä. Joo, ei. Että
Mutta niin kuin me tiedetään, ja rahapodikuulijat aina tietää, ei tästäkään huolimatta kannata niin kuin lopettaa pitkään niin kuin kuukausisäästämistä ja näin poispäin kustannustehokkaisiin osakeindeksirahastoihin, koska kukaan ei tiedä, milloin tämä aasiselkä katkee, ja tämä voi seuraavan 3 vuoden aikana, niin näidenkin niin kuin arvot voi olla 10-kertaisia tähän päivään nähden, tai sitten ne voi puolittua jossain kohtaa jostain syystä, mutta koska ei tiedetä, niin vaikka olisi minkä näköisiä huolia, tummia pilviä taivarajalla, niin pitkäjänteistä säästämistä ei kannata, niin kuin, sen suhteen ei kannata hötkyillä. Ja se on niin kuin toisaalta, kun tämä sisäistää, niin se ei myöskään stressaa niin paljon, niin voit sitten keskittyä johonkin mielenkiintoisempaan tekemiseen. Joo. Ja tässä kun nyt oli Helsingin pörssistä puhe, niin kyllähän sekin on huomio, että nämä Magnificent Sevenit on, tiedätkö missä taloudessa rokkaamassa? Onko ne Suomessa? No varmaan aika pienessä määrin. Tai sanotaan näin, että jos ne on täällä, niin verotulot täältä saadaan kyllä siirtohinnoilla kiikutettua ulos, että niitä ei paljon tänne jää. Niin, no siis nämä nyt on Jenkkilässä, että olisikohan siinä vähän vetoapua niin kuin jenkkitalouteen, koska näähän ne kuitenkin työllistää, maksaa edes jotain veroja, mutta vaan ennen kaikkea ne työllistää ja maksaa kaikille tekijöille palkkaa ja ne kasvattaa ensisijaisesti jenkkien tuottavuutta, markkinoiden tuottavuutta ihan niin kuin eksponentiaalisesti, mutta myös ihmiskunnan tuottavuutta. Ja nyt jos joku ajattelee, että joo, mutta hei, että tämä tekoäly on kova juttu, että nyt Suomen pitää niin kuin ottaa siitä meillä keihäänkärki niin kuin projekti, että Suomesta tehdään tekoälymaa. Niin, tilataan Nvidialta nyt kiihdyttimiä tänne varasto täyteen ja kytketään virta sinne ja rupeaa tapahtua. Joo, niin se on niin kuin ehkä hyvä huomata, että nämäkin firmat on takonut pääpunaisena näitä asioita viimeisen esimerkiksi 10 vuotta ja pidempääkin. Nvidia muistaakseni tosiaan perustettu joskus 90-luvulla. Ja sitten on ollut vähän onneakin mukana. Ensinnäkin tehty hyvin hoidettu sitä omaa tonttia tosi tarkkaan, keskitetty siihen niin kuin ydinosaamiseen ja sitten on ollut vähän säkää ja nyt tässä ollaan. Ja nämä on nämä firmat, jotka on sattumoisin tähän porukkaan valikoituneet. Joo. Mutta nyt hei, se mitä, nyt me ollaan esitelty nämä firmat, mutta joku mietti sitten, hei, okei, ne on vaan 7 firmaa, että mä en sinänsä sijoita näihin firmoihin, niin. tai sijoita niihin firmoihin, mutta joka tapauksessa ehkä ei mielletä sitä, että epäsuorasti todella moni sijoittaa näihin firmoihin sitä kautta vaikka, että omistaa jotain tuttua maailmaindeksiä, USAn SP500-indeksiä, jonkunnäköistä teknologiaindeksiä tai Nasdaq-indeksiä, koska nämä on niin korkealla painolla siellä. Ja nyt esimerkiksi viime vuonna, muistaakseni se oli viime vuonna tai sitten heti tämän vuoden alussa esimerkiksi Meta julkaisi hyvän tuloksen, mikä yllätti kaikki. Päivänousu ihan jäätävä, joku 200 miljardia markkina-arvo nousi siinä. Niin siis mieti. Niin, 200 miljardia. Joo, kyllä. Päivässä. Kyllä. Jos miettii paljon esimerkiksi Helsingin pörssin kaikkien firmojen market cap on, niin ei varmaan se olla siellä. Suomen BKT on 250. Niin. Ja sitten tämä Nvidia vissiin just ehkä viikko sitten, julkaisi omat tämän loppuvuoden lukunsa, niin se meni siitä vielä ohi. Et se oli joku 250-260 miljardia se päivänousu. Joo. Et nämä on semmoisia lukuja, että se päivänousu oli yhtä paljon. Se loi niin kun tämä tieto jalkautui markkinoille, niin sen arvo nousi yhtä paljon kuin koko Suomen BKT. Se yhden firman yhden päivän arvonlisäys. Onko maailma mennyt ihan hulluksi vai onko tämä ihan normaali, kun sä oot tarpeeksi iso, tarpeeksi uniikki firma, sut nostetaan tämmöiseen Magnificent 7 eliittikategoriaan, niin sitten nämä tapahtumat on tämmöisiä vaan. No mutta siis kyllähän se, siis ottamatta nyt kantaa siihen, että onko nämä yli- tai aliarvostettuja, niin kyllähän se tiedetään, että niin kuin tekkibuumista, niin kun jyvät erottuu akanoista, niin kyllähän se vaan niin on, että jotkut firmat on sattumoisin ollut sen suurimman kehityspolun
kärjessä ja sitten vallannut sen ykköspaikan siitä, eikä koskaan päästänyt irti. Eli jos miettii, niin, niin kuin, esimerkiksi nyt niin kuin käyttöjärjestelmiä, niin montako eri käyttöjärjestelmää sä tiedät, niin kuin millä pyörittää niin kuin työpaikalla sun läppäriä? Olisiko niitä 2 kappaletta tällä hetkellä? Onko niitä 2? No ei hirveän paljon enempää. Niin, että jos sulla on se softa käyttöjärjestelmä, jota jengi osaa käyttää ja kukaan ei osaa käyttää mitään muuta, niin oothan sä nyt aika hyvässä asemassa. Joo. Ja näinhän se vaan menee. Et jos sä pääset tällaiseen asemaan, niin totta kai se tarkoittaa, että ne sun valuaatiot ja muut, kunhan sä niinku hoidat sitä firmaa järkevästi ja koko ajan tosi aggressiivisesti, tiukasti, kustannustehokkaasti, tuijottaen sitä, että saadaan aikaiseksi enemmän, parempaa, vähemmällä, joka päivä, joka sekunti, miten me saadaan aikaiseksi enempää, parempaa ja vähemmällä. Ja vaikka sulla on niinku ihan hysteerinen niinku menestys takana, niin sun katse ei niinku herpaannu tästä enemmän, parempaa, vähemmällä fokuksesta. Niin sehän on niinku, siis you can't fucking lose. Niin. Siis niinku, taivas on rajana. Ja jos mietit nyt, että jos sä nyt saat niinku myytyä jonkun kilkkeen koko maailman ihmisväestölle, joka parantaa heidän terveyttään ja hyvinvointiaan ja jotain tällaista, ja sä voit laskuttaa siitä 8 hunttia, niin arva, onko sun firma jonkun arvoinen? Ja sitten jos sä vielä onnistut saamaan sellaisen kaulan, tällaisen niin kuin, innovation stackin siihen sun tekemiseen, että siitä syntyy tällainen vallihauta, että kilpailijat ei niin kuin saa sua kiinni. Et se on vähän niin kuin joku formulakuski, kun se ajelee ylhäisessä yksinäisyydessään, niin se on niin kuin tunnin ennen kaikkia muita maalissa siinä vaiheessa, että se on niin kuin vaan mahdotonta saada sitä enää kiinni, niin kyllähän sulla sitten formuloissa, niin sä vaan voitat yritysliike-elämässä, niin sä vaan vedät sellaista kaulaa siihen touhuun, että niin kuin hirvittää. Niin, jos ei käy jotain, vähän niin kuin Standard Oilille kävi joskus 100 vuotta sitten, että regulaattori katsoi, että nyt te olette monopoli, niin. Ja meidän täytyy pilkkoa teidät. Kyllä. Ja sitten jos nämä niin kuin pilkottaisiin, että alueellinen hakukoneyhtiö Alabamassa ja Kansasissa ja pikkupalasiksi ja jokainen pyörittäisi jotain. Nykissä on oma hakukone ja Losissa toinen. Se kuulostaa ihan kuin Suomen sotelta, että se on pilkottu jo valmiiksi. Joo. Ei monopoliin vaan, tiedätkö, pilkotaan tämmöiset pienet taloyhtiöt, jotka sekoilee keskenään sitten. Joo, jotka kaikki tilaa Nvidian tuotteita sitten niin kuin pyörittääkseen sitä. Ja konsultointiin sitten. Joo. Mutta hei, nyt suurin osa sijoittajista, ne ei sijoita suoraan näihin firmoihin, koska ne ei kuitenkaan tunne niitä niin tarkasti. Ja riskien hajautuksenkin takia. Että vähän kiinnostaa tämä markkina, missä on hyviä firmoja, mutta halutaan sijoittaa sinne vaikka rahaston tai ETFn kautta. Mutta sitten, mitä ihmettä nyt tapahtuu, että jos sijoittaa vaikka johonkin Nasdaq 100 ETFään, missä on ne 100 Nasdaq-pörssin markkina-arvoltaan isointa tekkifirmaa, ja sitten siellä on yhtenä sijoituksena tämän Nvidia, joka julkaisee niin kuin jättimäisen tuloksen. Niin mitä sen rahaston sisällä niin kuin tapahtuu semmoisena päivänä? Ei mitään. Ei mitään? Ei mitään hyvää, vai jos sieltä tulee niin kuin iso pomppu nyt Nvidialle, niin onko se niin kuin hyvä sille rahastolle? No onhan se hyvä rahastolle. Eli rahaston arvokin kasvaa sen omistuksen suhteessa sitten. Kyllä, eli jos mietit, ja tässä on niin kuin sellainen hyvä huomio, että kaikki siis periaatteessa, jotka säästätte lapsillenne pitkäjänteisesti kustannustehokkaasti osakeindeksirahastoissa, niin se on aika todennäköistä, että teidän lapsilla on aika tolkuttomat määrät näitä Magnificent Seven-osakkeita, vaikka te ette ole aikaisemmin kuullut niistä niin kuin sanallakaan. Koska se on todennäköistä, että te olette sijoittanut niin kuin osa rahasta Jenkkilään ja haastumirkin siihen, jos olet sijoittanut Jenkkilään johonkin osakeindeksiin, niin siellä näiden Magnificent Seveneiden osuus näistä indeksistä on valtava. Joo, ja semmoista varmaan Dow Jones 30 ehkä indeksi, missä nämä ei ole mukana, mutta siihen ei kukaan sijoitakaan. Ei. Eli lähinnä se, että S&P 500
se Bull-Gain-indeksi, mitä Jenkkilästä löytyy, niin siellä näiden Magnificent Seveneiden painoarvo on tällä hetkellä noin 30%. Jos sä oot ollut niin valveutunut, että sä oot päättänyt, että mä haluan sijoittaa tekkiä, että fuck the rest, niin onneksi olkoon. Silloin tässä indeksissä näiden arvo on jo päälle 40%, melkein puolet. Joo. Että siis näin tämä toimii. Ja sitten joku maailmanindeksikin, siinä se paino on pienempi, mutta se paino on kuitenkin suhteellisesti tolkuttoman iso. Niin. Ne suurimmat omistukset, jos puretaan niin kuin osaketasolla kaikista niin kuin tuhansista osakkeista läpi, niin siellä ne todennäköisesti top 7 firmaa, niin on nämä Magnificent Sevenit. Et siis menestys kävelee indeksisijoittajien luo. Okei, siinä päivänä, kun leikitään nyt Nasdaq 100, 100 firmaa, ja Nvidian ainoa, jonka osake liikahtaa siinä tulosjulkistuspäivänä. Kaikki muut pysyy ihan flättinä. Ja se menee niin kuin isosti ylös. Juu. Ja suhteessa siihen paljon se rahasto omistaa sitä Nvidiaa, myös se rahaston arvo nousee. Kyllä. Et jos Nvidia nousee nyt, sanotaan 20%, ja siellä on vaikka 10% on sitä Nvidiaa siinä rahastossa, niin sitten se on niin kuin 10% tästä, eli 2% nousee niin kuin rahaston arvo. Tällainen ballpark-lukuna vaan. Kyllä. No mitä sitten, kun sijoittajat näkee, että tähän rahastoon se tuottaa hyvin, niin sinne virtaa uutta rahaa. Eli joku laittaa niin kuin käteistä, joka tulee sinne rahaston sisään, ja sitten rahasto sijoittaa sen uuden rahan. Mitä sitten sille tapahtuu? Ja sitten täytyy ostaa lisää osakkeita. Jos miettii niin kuin indeksirahastoa, niin se tosiaan näin, että kun joku osakekurssi lähtee nousemaan, se painoarvo nousee, niin indeksirahaston ei tarvitse tehdä mitään, koska silloin suhteellisesti samoissa osuuksissa kappalemäärissä näitä vertailuindeksissä olevia osakkeita, siis myös siinä omassa salkussaan. Joo. Eli näiden keskinäiden osakkeiden lukumäärän suhdeluku on siis identtinen siihen vertailuindeksiin. Ja sitten jos siellä joku osake lähtee rokkaan ja kaikki muut pysyy paikalla, niin se indeksi ja se rahasto reagoi ihan samalla tavalla tekemättä mitään, koska siinä sitten se indeksipisteluku taas perustuu siihen, että kerrataan niitä osakelukumääriä niillä pörssikursseilla ja siitä se arvomuutos suuntautuu toiseen, niin siihen se perustuu. Mutta nyt sitten jos Nvidia johtaa siihen, että rahaa, joka ei aikaisemmin ole ollut sijoitettu, niin nyt sitten, että nyt on pakko niin kuin päästä markkinoille ylipäätään. Et ihmiset kauhoa sieltä patjan välistä, että hei, mä haluan mukaan nyt tuohon boomiin. Joo. Kaikki rahat sinne, tunkee sitä oikein hullulla sinne. Ja se johtaisi niin kuin siihen, että ensisijaisesti sijoitetaan, tai ylipäätänsä, että se johtaa siihen, että tulee indeksirahastoihin lisää rahaa. Niin sitten se salkunhoitaja tseekaa sieltä, että nyt tuli 100 miljoonaa lisää rahaa, tai miljardit, tai 10 miljardia, mitä ikinä uutta rahaa rahastoon. Joo. Niin silloin se tyypillisesti soittaa markkinatakajalle ja sanoo, että hei, myy mulle futuri tuohon mun indeksirahastoon, kiitos, mun pitää saada tämä per 14 arvostushetken arvoon, niin mun pitää saada niin kuin exposurea tuohon indeksiin lisää. Joo. Että joko myyt mulle futuria tai sitten myyt mulle sen koko indeksin osakekorin, sen 100 miljoonan tai miljardin tai 10 miljardin edestä, niin myyt sitä osakekoria mulle. Joo. Ja silloin se vaan tarkoittaa sitä, että sitä ei synny käteisjarrua, että se raha niin kuin menee niin kuin suoraan heti töihin arvonlaskenta-ajankohdasta eteenpäin. Eli kun se raha tulee aina, sehän ei tule sisään reaaliaikaisesti normaalissa tavallisissa rahastoissa, vaan se tulee sisään silloin arvonlasku hetkenä, mikä aika se sitten ikinä onkaan. Niin just sillä samalla hetkellä, kun se raha tulee sisään, niin samalla sekunnilla se raha pitää myöskin saada osakkeisiin, koska jos se pyörii sitten 1 vuorokauden ilman niitä osakkeita, niin sitten siinä tulee tällaista cash dragia. Niin se indeksituotto ja se rahaston tuotto alkaa erottaa siinä toisistaan. Eli se indeksirahaston salkun arvo menee kyllä käsi kädessä indeksinsä kanssa, mutta kun siellä on 10 tai 20% käteistä, niin se vähän niin kuin jarruttaa, koska se käteisosuhan se ei tietenkään kasva. Ja jotta tätä voidaan välttää, niin sitten tyypillisesti, jos on pienempistä summista kyse, niin silloin se salkunhoitaja ostaa futuria, eli johdannaista, sille niin, että se peittää sen käteismäärän. Ja jos sitä määrää käteistä on paljon, niin sitten se käytännössä, jos se on laiska, niin se soittaa markkinatakajalle ja sanoo, että
nyt tuli 20% käteistä tuohon rahaston arvoon nähden, että myy mulle tarvittavan kokoinen osakekori tästä vertailuindeksistä kello 18 close-arvoihin, kiitos. Joo. Ja sitten se sanoo, että okei, tämä on niinku, hyvä on, sovitaan näin heti aamusta. Ja sitten se on se markkinatakajan ongelma niinku järkätä näitä osakkeita niinku jostain, koska eihän hän halua tietenkään olla alastamana siinä positiossa, että hän myy sitä osakekoria sulle omistamatta sitä, vaan tietenkin hän sitten on se, joka rouhii sitä tavaraa sieltä markkinoilta. Joo, mutta periaatteessa oli se nyt päivän tai 2 lägi tai vaikka lyhyempikin se, mutta se uusi raha, niin se saman tien menee sijoituksiin niillä markkina-arvoilla, mitä ikinä just sillä hetkellä niillä on sitten, että jos on kalliilla, se on kalliilla, jos on halvalla, niin se on halvalla, että siihen ei oteta mitään kantaa niin sanotusti siinä vaiheessa, että se on vaan niin kuin mekaaninen suoritus saada se raha sijoitettua. Joo, ja ETFissä se on vähän eri, koska ETFhän on niin kuin, sitä merkitään, jos sinne tulee niin kuin 10% lisää rahaa jonkin ETFään, niin sitähän ei saa niin kuin rahalla merkittyä, vaan sun pitää niin kuin, ostaa osuuksia pörssistä. Sun täytyy ostaa osakekorin, siis indeksissä olevia osakkeita tietty määrä tietyssä suhteessa ja toimittaa se osakekori ETF-rahastoon, jolloin se arvonlaskenta hetkenä ottaa vastaan merkinnän, mutta se on heti samalla sekunnilla, niin se on niitä osakkeita, mitä siellä rahastossa on, just oikeassa suhteessa. Eli ETF-rahasto julkaisee niin sanotun merkintäyksikön. Voitte käydä vaikka googlettaa merkintäyksikkö Selixon OMX H25 ETF, niin siellä on sellainen täppä, josta se aukeaa tällainen Excel-sheetti, jossa on sitten mainittu nämä kyseiset 25 osaketta ja niiden lukumäärä tässä yhdessä merkintäyksikössä. Niin sä voit merkitä yhden merkintäyksikön edestä tai sen monikerran edestä sitä OMX H25 ETF. Mutta se primäärimerkintä tapahtuu siis sillä tavalla, että sä joudut toimittamaan merkintäyksikön mukaiset osakkeet, just täsmälleen ne lukumäärät, mitä siinä lukee, ja sitten pienen käteisosuuden. Mutta toi on se, mitä isot pojat tekee silloin, kun ne haluaa oikeasti isosti liikutella näitä, mutta sitten taas semmoinen kuluttaja, tämmöinen yksityissijoittaja, niin hän menee nyt sinne pörssiruudulle ja sitten ostaa siitä haluamansa määrän näitä ETF, jolta, olemassa olevia osuuksia joltain toiselta toimittajalle, ihan saman tavalla kuin vaikka osakkeita. Juuri näin. Joo. Ja siinä on varsinkin kun tällainen hype päällä, niin silloin on entistä tärkeämpää hype tai hirveä pörssiromahdus päällä, jompikumpi, niin varsinkin silloin kannattaa kaivaa esiin se niin sanottu indikatiivinen NAV-arvo, indikatiivinen rahasto-osuuden arvo, se luku jostain, niin sä tiedät, että mikä se ETFn yhden osuuden arvo on sillä hetkellä keskellä päivää, kun kaupankäynti on liikkunut johonkin suuntaan. Se on hirveän tärkeä, koska muutenhan sä voit, muuten se markkinahinta muodostuu ihan siitä, että mikä sattuu olemaan kysyntä ja tarjonta just sillä hetkellä. Kysynnän tarjona epäsuhta, niin se voi olla jotain muutakin kuin se oikeasti tämä oikea arvo niin sanotusti. Niin, joo. Ja se indikatiivinen navi on käytännössä se edellisen päivän ETF-rahaston virallinen arvonlaskentaan perustuva osuuden arvo, ja sitten sitä arvoa on modattu sillä tavalla, että ollaan otettu se vertailuindeksi, kun tämä on indeksirahasto, niin otettu se vertailuindeksin arvonmuutos ja muutettu sitä eilistä rahaston virallista osuuden arvoa sillä liikkeellä, joka vastaa siitä vertailuindeksin päivän sisäistä liikettä. Joo. Ja näin ollen se indikatiivinen navi ei ole 1000 desimaalilla oikein, mutta siis niillä 3 desimaalilla, mitä tuosta pörssistä löytyy, niin sillä tarkkuudella se kyllä pitää. No mitä sitten, kun me puhuttiin nyt tästä se SP500 ja tämä Nasdaq 100, niin nämä on niin kuin indeksinä tämmöinen markkina-arvoon perustuvia. Eli katsotaan vaan niin kuin rankingiin suurimmat, toisen otetaan 500, toisen otetaan 100 firmaa ja that's it. Siitä leikataan poikki ja nämä muodostaa sen indeksin. Mutta Suomessa tämä yleisin indeksi on OMX H25
johon otetaan sitten 25 firmaa. Joo, se on 25 vaihdetuinta. Joo. Se voi myös olla aika lähelle sitä markkina-arvoltaan suurinta, mutta ne on kuitenkin lähtökohtaisesti vaihdetuinta. Että esimerkiksi jos on joku iso positio, jollain on joku iso omistus jossain isossa firmassa, valtio esimerkiksi omistaa enemmistön, niin se ei välttämättä ole tässä OMX 25 sen takia, että se vaihto ei ole niin suurta. Niin. Voi olla sen valtion takia se vaihto niin suurta, tai sitten sille muuten vaan treidata. Ei. Ja se syy OMX H25-indeksin osalta, miksi se on näin, niin on se, että se koko OMX H25-indeksi on tehty siis tällaiseksi mahdollisimman toimivaksi ja kustannustehokkaaksi kaupalliseksi indeksiksi. Ja se kaupallinen indeksi tarkoittaa siis sitä, että se on tehty ihan puhtaasti johdannaiskauppaa varten. Ja se oli se alkuperäinen syy, miksi se tehtiin? Se on se alkuperäinen syy, miksi se tehtiin. Eli tarkoittaa sitä, että jotta Suomessa olisi mahdollista niin kuin ostaa futuria niin kuin Suomen Helsingin pörssissä, niin se futuri tarvitsee jonkun indeksin, ja jotta tämä kaupankäynti ja tämä tai sanotaan osto-option tai myyntioption tai mitä ikinä, siis osto-optio, myyntioptio tai futuri, ja jotta tämä niin kun johdannaismarkkina toimisi mahdollisimman hyvin, niin tämä indeksin pitäisi olla mahdollisimman likviidi, tämä on niin kun varsinkin ongelma tällaisessa pienellä markkinapaikalla kuin Helsinki. Niin sen takia on haluttu optimoida sitä indeksiä niin, että se johdannaismarkkina olisi mahdollisimman hyvässä hapessa. Ja sen takia on valittu, että käytetään sellaista indeksiä, johon valikoituu ne 25 vaihdetuinta osaketta Helsingin pörssissä. Siltikin niin se 25. voi olla tosi vähän vaihdettu aika ajoin, mutta ollaan tällä tavalla pyritty pitää huolen siitä, että nämä on ne 25 vaihdetuinta, sen takia, että jos soitat markkinatakailla ja saat, hei mä haluan futuria, niin se markkinatakaja antaa sulle jonkun hinnan sille futurille, mutta eihän hän istu sitten tällaisella avoimella positiolla, että mä myynpä sulle nyt sitten niin kuin miljardi edestä niin kuin futuria, vaan hänhän tietenkin ennen kuin hän edes myy sen futurin, hän katsoo, että miten nopeasti ja millä hinnalla mä saan ostettua sitä futuri-indeksin mukaista osakesalkkua, portfolio, baskettia itselleni. Ja jos se markkina on tosi illikviidi, eli siellä ei käydä kauppaa, niin sitten totta kai tämä futurinkin hinta on kalliimpi, ja se koko johdannaismarkkina niin kuin kärsii siitä. Mutta nyt kun on valittu sellainen indeksi, missä keskitytään niihin 25 vaihdetuimpaan osakkeeseen, niin tämä niin kuin edesauttaa sen niin kuin helsinkiläisen johdannaismarkkinan toimivuutta. Mutta sen lisäksi, että siinä on 25 firmaa, niin se on myös käpätty 10% per firma. Joo. Niin onko se sun mielestä outoa? Koska nyt siellä on niin kuin 4 firmaa ja 5 kolkuttelee sitä ylärajaa. Että pitkässä juoksussa tämä indeksin tuotto ei heijasta näiden 25 firman tuottoa, mitä ne oikeasti tuottaa pörssissä. Koska sitten kun ne osuu siihen ylärajaan, niin siitä olevat arvonmuutokset, ne on mukana sen aikaa, kun se uudelleen rebalanssoidaan se osuudet sieltä. Sitten sieltä neljännesvuosittain, joo. Neljännesvuosittain, okei. Ja sen jälkeen sitten ne vaan niin kuin hakkaa päätä periaatteessa siihen ylärajaan. Ja jos ne markkina-arvoltaan sitten niin kuin jossain vaiheessa tipahtaisi alle, niin sitten ne rupeaisi olemaan se alle 10% rajan siellä. Kuten me opettiin tässä, SP500 ja Nasdaq, ne on ihan puhtaasti vaan, niin kuin, että jos firma menee 10 pinnaa ylöspäin, niin se kaikki hyöty tulee sitten sinne itse siihen indeksiin ja mahdollisesti rahastoon, joka perustuu siihen indeksiin. Kyllä. Kun taas täällä niin näiden firmojen menestys ei välttämättä suhtaudu ihan täysin sitten, mitä se OMX H25 tuottaa, ainakaan pitkässä juoksussa. Jos Nvidia olisi suomalainen Helsingin pörssissä listattu firma, niin OMX H25 ei olisi saanut siitä niin kuin täysmääräisesti koppia siitä Nvidian kehityksestä. Johtuen just siitä, että se on niin kuin, se OMX H25-indeksi on 25 vaihdetointa, siihen se Nvidia tietenkin olisi mennyt kuin enää päähän.
Mutta lisäksi tosiaan se painoarvo olisi koko ajan, joka 4. vuosi, niin se olisi niinku pienennetty 10%. Se on niinku ehkä olisi pompannut johonkin 30%, sitten se olisi vaan isketty alas taas 10%. Sitten se olisi taas noussut 30%, isketty alas 10%. Siis mä en ole istunut siinä huoneessa, kun Suomen optiomeklarit tätä kaupallista indeksiä mietti. Aikoinaan se oli siis Helsingin pörssin ulkopuolinen taho, mutta silloin jo Nokia oli niin kuin isohko firma, ja tässä mä voin niin kuin vaan päätellä, että kun mietittiin sellaista Helsingin pörssin johdannaiskauppaa tukevaa indeksiä, niin haluttiin, niin kuin se ongelma oli tietenkin se likviditeetti, ja sen takia on haluttu ensisijaisesti haluttu ne vaihdetuimmat, ja sitten se on katsottu, että okei, mutta tässä on niin kuin jotkut firmat, jotka painelee niin kuin ihan omia menojaan, niin sekään ei ole niin kuin vähän rajoitetaan niiden niin kuin ylilyöntejä. Ehkä tämäkin on sellainen Nokia-haamu, mitä pitää nostaa jossain vaiheessa pöydälle ja miettiä, että pitääkö sillä jossain vaiheessa tehdda jotain. Joo, mutta siis se on, jos Suomeen syntyisi, toivottavasti syntyykin, mutta jos Suomeen syntyy tällainen supermenestyjä, niin OMX H85-indeksi ei ole paras mahdollinen siihen, niin näin se vaan on. Ja ehkä vielä tähän tarinaan, ennen kuin päätetään tästä OMX H25 puhuminen, niin siihenhän on sitten joku tyyppi listannut tällaisen, siis näin, niin. Joo, kukahan se mahtaa olla? Listannut sen OMX H25 ETF:n tonne noin, joka myöskin omalta osaltaan tukee suomalaista johdannaismarkkinaa sen takia, että jos joku asiakas soittaa markkinatakaa ja sanoo, että hei, mä haluan helvetisti OMX H25 futuria, niin se sanoo, että okei, tässä on tämä hinta, että mä haluan niin kuin kokonaisella millillä sitä futuria, joka siis ei ole mitään, niin se voi kuitenkin pienellä vaivalla sanoa, että okei, tässä on tämä hinta, ja sitten se markkinatakaja ostaa sitä ETF-osuutta pörssistä, joka on siis konkreettinen osakekori niin kuin sellaisenaan. Sen ei tarvitse lähteä ostamaan kaikkia 25 osaketta itse, vaan se vaan ostaa sen yhden osuuden. Ja se on vieläkin Suomen ainoa ETF. Mä luulen, että tälle keksijälle, kuka on keksinyt tämän, lanseerannut tämän markkinalle, sille pitäisi perustaa patsas. Mä en tiedä, pörssitalon edustaa vähän semmoinen pimeä kuja, mutta olisiko se nyt vaikka Senaatin torilla, että viedään se joku tsaarin patsas siitä pois, ja siihen sitten tämän OMX H25 ETFn lanseeraaja patsas sitten, mitä suomalaiset voi käydä sitten halimassa ja suutelemassa. Joo. Ja jos nyt oikeasti kerrotaan tämä ihan lyhyesti tämä tarina, miten tämä meni, niin satuin olemaan Selixon rahastoyhtiön toimitusjohtaja, sitten Anders Oldenburg, Jarkko Niemi ja Petter Selixon, jotka omisti sen firman Selixonin siihen aikaan, niin ajattelin, että meidän pitää saada tällainen ETF tänne Suomeen, ja he sitten käytännössä totesi, että tässä on tällainen nuori jantteri, joka haluaa koko ajan, niin kuin ei pysy oikein tuolella, että pitäisi niin kuin saada aikaiseksi menestyä koko ajan, niin annetaan sille luu päälle, ei anneta palkkaa eikä mitään omistuksia, mutta annetaan sen juosta. Luvattiinko sulle patsas silloin? Ei luvattu patsasta. Okei. Ja näin me sitten tehtiin, että mä saan niinku rahastoyhtiön näkövinkkelistä olla se, joka sitten käytännössä tuotti ja pörssilistasi sen ETFn sinne pörssiin, mutta mehän tehtiin tätä niinku tiivissä yhteistyössä markkinapaikan kanssa ja jopa Siimeksen kanssa, joka oli valtiovarainministeri siihen aikaan, koska Suomessa ei ollut sellaista, tämä ei ollut niin kuin Suomen lain puitteissa mahdollista listata rahaston osuuksia pörssiin, niin siihen tarvittiin sellainenkin. Eli liike-elämä, valtio, ne pystyy tekemään yhteistyötä. Tässä on hyvä esimerkki siitä. Kyllä. Totta kai. Ei siis, jos vakavasti puhutaan, niin kyllä Suomesta löytyy paljonkin todella täysjärkisiä virkamiehiä ja jopa todella täysjärkisiä poliitikkoja, mikä on sinänsä ehkä yllättävää, että Siimäshän oli silloisen vasemmistoliiton puheenjohtaja muistaakseni, kun hän oli valtiovarainministerinä valtiovarainministeriössä.
No, tämä ehkä tästä historiamuistelusta nyt tältä erää, mutta ehkä me haluttiin vaan niin nostaa esiin tässä, että jos sijoittaa indeksiin, niin on hyvä niin ymmärtää, mitä se indeksi on syönyt, mitä firmoja siellä on ja miten se indeksi toimii, koska no ei ole perusteet, ei tätä tarvitse niin kuin sillä avaruustieteeksi vääntää, mutta siis indeksejähän on loputon määrä, on indeksejä, jotka perustuu johonkin tietyn pörssissä oleviin osakkeisiin, jonkun maan osakkeisiin. Huomatkaa nyt, että esimerkiksi Jenkeissä niin S&P 500 on niin siis niin kuin, kaikki 500 suurinta amerikkalaisyritystä. Ja se ei tarkoita sitä, että se on sama kuin Nyse-indeksi, koska Nyse on oma markkinapaikka, sitten Nasdaq on toinen markkinapaikka ja näin poispäin. Eli löytyy niin kuin markkinapaikkaindeksiä, maatason indeksiä, maa-alueindeksiä, maan osaindeksiä, maailmaindeksejä. Sitten löytyy sellaisia indeksejä, joissa on osakkeita, joissa on tietynlaisia ominaisuuksia, ehkä ne on niin kuin small cap valueita, maailman small cap valueimmät, top 100 firmaa, top 100 niin kuin farmalafkaa, biotekkiä, top 100 brändiä, maailman parhaimmat 100 osinkoa maksavat yritykset. Niin kaikennäköisiä megatrendejä. Maailman niin kuin, 100 hassuinta toimaria yrityksistä koostuva indeksi, niin kuin siis you name it. Kaikki ne siis indeksi, jossa on maailman ne 100 isointa yrityksiä, joiden nimessä on kirjain A. Sä voit vaan niin kuin vetää niin kuin ihan hatusta mitä kaikkea. Niin siis tällä tavalla. Ja sitten nyt ne megatrendejä, niin kuin, siis niidenkin pohjalta on rakennettu indeksejä, eli on se sitten tekoäly, akkua, uusimpia keihäänkärkikehityksiä, mitä tulee biotekkiin, niin kuin, vanhenemiseen liittyvää niin kuin, asiaa, kaikkea mahdollista. Indeksejä on pilvin pimein, ja se on niin kuin se pointti, että se ei ole takuu mistään se itse indeksi. Ei, ja se on myöskin käänteisesti, niin kuin jengi, nythän on niin, että yli puolet ihmiskunnan varallisuudesta on indeksirahastoissa, niin sehän ei tarkoita itse asiassa yhtään sitä, että se on yhtä kuin, että se raha on täysin aivokuollutta ja passiivista, koska indeksienkin kautta sä voit ottaa hyvinkin aktiivista näkemystä. Tämä unohtuu aika. No tiettyihin megatrendeihin vaikka. No vaikka näin. Tai sitten sä voit sijoittaa niin kuin maailman 30 merkittävimpään akkuteknologiafirmoihin, niin eihän se nyt ole mikään hiton yleisindeksi, vaan se on niin kuin hysteerinen kannanotto, jos sä laitat kaikki rahat siihen, niin älä mä missään tapauksessa tee niin, mutta jos sä laittaisit, niin eihän sulla ole niin kuin osakemarkkinabettiä, vaan sullahan on niin kuin akkuteknologiabetti. Kyllä. Sä lähdet siitä, että mitään muuta ei tule tilalle, että autossa ei ole ydinreaktoreja missään niin kuin lähitulevaisuudekseistä. Et sä voit ottaa hyvinkin aktiivisesti bettiä. Puhutaan niin kuin näistä jostain small cap value indekseistä, niin jos sä sijoitat kaikki rahat niihin, niin se on niin kuin taas omansa betti. Jos sä sijoitat Magnificent Seven-tyyppiseen indeksiin, niin sitten sä otat tällaista momentum-bettiä. Okei, sä et ota yrityskohtaista bettiä, mutta sä otat niin kuin tällaista erinäisten ilmiöiden bettejä vaikka pilvin pimeän. Sä voit ottaa jopa sellaista bettiä, missä on kaikki 100 firmaa, jossa on PE-luku on alle 5. Sellainenkin varmaan löytyy. Siis niin kuin ihan mitä tahansa. Mutta tämän jakson ehkä se key takeaway tässä nyt oli se, että nämä M7, se ei ollut se Bemarin uusi malli, vaan se oli tämä Magnificent 7. Nämä 7 firmaa, ja vaikka et sä ehkä tiedosta sitä, niin ne on mukana todella monessa rahastossa, ETF:ssä, ja voi löytyä, vaikka et sä nimen perusteella ajattelisit, että tämä nyt olisi mikään niin kuin teknologiarahasto tai mitään muutakaan, mutta siellä ne mahdollisesti on kuitenkin. Kyllä, ja varsinkin jos se on indeksirahasto, joku oli tehnyt viimeisen 10 vuoden ajalta sellaisen tutkimuksen, että aktiiviset rahastojen lisäarvo suhteessa indekseihin, niin se on niin kuin periaatteessa tullut ihan tonttiin Jenkkilässä viimeisten 10 vuoden aikana, ja se suurimmalta osin selittyy sillä, että ne aktiivisesti hallinnoidut rahastot, niin siellä ei uskota näihin ilmiöihin siinä määrin, miten nämä sitten viime
viimeisen 10 vuoden aikana toteutuneet. Nämä Magnificent Sevenit nämä on ollut aivan ilmiömäisiä, nämä on ollut aivan ilmiömäinen historia ja träkki viimeisen 10 vuoden aikana. Kukaan lainausmerkeissä täysjärkinen ihminen ei ole uskonut niihin niin paljon kuin olisi ollut syytä, ja näin ollen niin kaikki aktiiviset rahastot Jenkkilässä on viimeisen 10 vuoden aikana jäänyt kaikille vertailuindeksilleen. Ehkä tällainen huomio tähän päätteeksi. Okei, hei, mutta tämä oli mielenkiintoinen setti. Me opittiin tuntemaan nämä 7 yhtiötä todella syvällisesti, niin kuin tässä alkuun käytiin läpi. Joo. Laita kommentti, mitä fiiliksiä tämä herätti. Pitääkö meidän seuraavalla viikolla tutustua M5 tai M3 tarkemmin, ehkä radalla? Niin, vai siis kyllä tässä on vähän tällaista product placementia ilmassa, että kyllä tässä niin kuin nyt, kun Bemarin liikkeen myyntiedustaja taas tämän kuuntelee, niin kyllä me ollaan pitkään mietitty vähän sitä, että päästäisiin alastaralla mälläämään jotain M3, eikö niin? Jotain sen tyyppistä. Joo, tai ainakin liukkaalla radalla jollain sellaisella henkseleillä, ettei tule kuhmuja pelteihin. Joo. Okei, mutta hei, tässä oli kaikki tältä erää. Laita palautetta #rahapodi@nuude.fi ja ensi viikolla taas jatketaan sitä. Yes. Moi moi. Moi moi. Tässä esitetty ei ole, eikä sitä tule käsittää kehotukseksi merkitä, ostaa tai myydä arvopapereita. Sijoittajan tulee sijoituspäätöksiä tehdessään perustaa päätöksensä omaan arvioonsa sekä ottaa huomioon omat tavoitteensa ja taloudellinen tilanteensa. Rahoitusvälineiden arvo voi nousta tai laskea. On olemassa riski, ettet saa sijoittamiasi varoja takaisin.